No niin, tuolla. Lennosti koulutti näkyy taustalla. Koto on jo kohti. Niin on. Ja Pekka Pietari Saukkonen kävelee tossa. Tuossa on Kuutin kulma, niinku tässä näin. Siellä on tuttua henkilöä töissä. Pekka Kaartinen ja Pirkko Saukko. Tuossa on ollut yksi kaveri töissä. Tässä rakennuksessa. Mutta en halua sitä enempää sanoa. Tuttuja henkilöitä tuo toivokodissa. Aivan äiti. Jaha, tehdään tästä jonkunlainen video, niin saadaan. Niin on ton näköinen. Tää on tämmönen päivälenkki tai. Valtakadulla. Niin ollaankin ja minuutti menny. Eikö se oo? On energialaitos. Ja tuossa kiviset talo tuolla. Näkyy. Niin näkyykin. Takaa tuolla. Laa! Ja tuossa la. Elvytti koulu. Siellä niin on. Tuolla. Olenhan minä ollut. No niin, nyt pääsee taas vähän kuvailemaan. Yksi rakennus. Jaha, tästä mennään koulukadulle kohta. Tästä junatkin kulkee. Tuossa on lyseokoulu ja sitten tuolla on Lönnruutin kadun koulu tuolla. Ei voi painaa nappia, helvetti soiko. Tuossa on Kinnusen talo, tuossa on energialaitosta. Laitetaan hanskat kätteni niin ei jäävy kädet. Nyt mennään yli. Ei kun mieluulle, me mennään ali. Tuossa on Kinnusen talo, joka on suojeltava. No kaikkihan sen tietää, että se on Kinnusen talo. Joka on suojeltava. Niin, se on sitä ei pureta koskaan. Pekka peruskorjaa sen sit. Kohta 3 minsaa mennyt. Ai punaisia päin, selvä. Miule punainen. Tuo Lappeenrannan kirkko. Hyi. Hyi, mikä rakennus. Se on siis, siellä on kauniita muistoja. On tuo hyvin rakennus. Ei ole. Ja tuo on ruokarakennus. Niin on ruokala. Bebegu. Hamppari. Mikin on ruokoulussa? Jep. Pinkki, kolmas. Mille 10. Pinkki taas. Pinkki tuli tuohon taustalle. Pinkki kuvaa paas. Pinkki taas. Kolmas pinkki. Neljäs. Neljäs pinkki. Onko tää jo 2013? Tuolla näetkö isin? Tuolla. Neljäs pinkki on tossa. Tuolta tulee viides pinkki. Tuolla. Näetkö? Musta. Perjantai. Di-da-di. Viides pinkki minulle.
5. pinkki minulle. Enhän mie tänään sinua kiinni saa. Neljäs, ei kun 5. 5. pinkki minulle. Ja vento seisoo tuolla. Ei ole. Se on Savon linja. Nyt kuljetaan Pekalla. Pekka omistaa ton firman. Ai jaha. Nyt mennään eteen. Aha, 6 minuuttia. Missä 6. pinkki? Ai niin, onkin 6. pinkki on siellä minulle. Katsotaan, tuleeko Pekan kuva vai pinkin kuva. Olemme me. Siinä on minun rakas apteekkini. Ja se ei ole enää yhtä pitkin töissä. Ei ole, ei. Onko se? Mitä se on? Ai jaha, se on kiva. Ajetaanko juuta? Voitaan jotain ajankohta. Vetsi siitä. Pännytsiä. Käännyin. Se ei ole, ehkä ei ole linjalla. Onko se laatioinen kello tappeeto? On. 7 minuuttia männy. Katsotaan miten pitkä video tästä tullut. Niin kuin tuo ei tuo yksi saapunut sisällä. Sanoisimme se tapahtuu. Juu. Joka on paha sana. Ai se oli niinku Pukero Antti Kakko. Siinä vento. Silke ei linjalla. Huilaa. Riippuu mitä huilaa. Näinhän se on. Hyi. Pinkki, 7. Aa. 8 minuuttia, katsotaan miten kauan. Pitkä siinä. Se oli 7. Onko se jo 15? Lähet se pinkki, kato. Lähet siihen. Vietsi lunta. Tuo näkyy iso kristinapas. Vietsi lunta. En vie. Tiputat sinne, kun tulat maahan tiputan. Tuokin on pinkki taustalla. Se on jo 8. Minun... Tuo on jo 16. Nyt on 9 minuuttia. Koulaisia. Voisitko? Pinkki menee tossa. Niin menee. Oot siihen pinkki siihen. Kato jyrkätä. Taaksepäin. Se on jo 8. pinkki minulla tuo. Nyt se näyttää pinkkejä kun haittaa. Ja tuo toi niin kuin uutisissa. Niin oli. Niin kuin aukopaneeleeksi. Ah.
Meninkö minä maanantaina tätä reittiä kirjastoon mennen tulle näkin pinkkejä? Olisin tietty joku paljon, mutta kun te tulisit tietty yksi asia eteen. Aha, tää on jo 10 minuuttia me. Katsotaan mihin tää sitten lopetetaan. Niin pitää. Näkyvässä lunta kohden. Hyi. Rauttelusta kyllä. Pitkin tuolla. Eiks tuo se sama? Niin, minunkin piti maanantain mennä tätä kautta. Ja huomenakin minä menen kirjastoon. En lähe. Pekka meni siinä. Mikä siellä oli? Hyi. Ja tänään suunnitellaan YouTube-video lappuohjelmaa. Hyi. Sanoisit, se on hyi video. Mitähän? Raatimiehen katu ja koulukatu. Hyi. Onko toi joku vuokajomo? Hyi. Onkohan Laukkanen siellä? En tiedä. Vittu kun Jani ja Aino olis tossa. Vittu kun Laukkanen olis tossa. No mistä sinä sen tiedät? Se... Täshän väsyy käsi. No. Onks siellä kaivinkone tuolla? Onks ilpuskata? Tuolla ei kukaan ilpuskaa. Näetkö? Niin vittu sun mä. Kote huutaa sieltä. Kupi. Kuka ton punata ottaa? Se menee tuonne hakee ruokaa. Ilpuskata. Eipä näy laukkasta. On se yks tuttu. Yks tuttu henkilö. Tossa noin. Onko siinä työmaa? On. Kävi. Se on jo 9. On se 16. Menit se näyttämään. Kassi A. Onko se sanottu, että huomaa? En huilaa. On. Pas. Ai tuohan tuo kamehan katoo. Näetkö tuon ylhäällä? Niin. Sitä kuva sitä tätä ympäri live. Eikö näin? Mikä on ihmettiin toi silloin, että mikä se tuolla on tuolla, kun auton valo kävi siinä. Sitten tajus, se onkin se. Se mikä, kun joku sanoo, että siinä asettu semmonen, mikä kuvaa jatkuvasti live. Eikö tuo se? Joku semmonen juu.
15 minuuttia on. Ambulanssi. Lanssia. Niin voidaan kiinni. Siinkin voi nähdä niitä yksiä juttuja. Naakka. Naakka. Tuleeko savua kaukaasta? Tulee. Kun se on se biovoimaa käytössä. Pekan voimalla. Niin on. Tässä on se kakkosta on kolmonen. Pokemon. Joku tommonen, Legends. Nintendo. Ja pelkän aukee yhden. Iso Kristiina. Se tiedät mitä nyt tarkoitan. Tuossa on yhden henkilön koulu. Ei, kantanekin on tuolla menee, otaa tuonne suuntaan. Missä? Ai niin tuolla. Tuossa on yhden tietyn ihmisen koulu. En sano, ettei yksi rupee noitumaan. Kaikki varmaan tietää, kenestä minä puhun. Kaveri vie sen aina tuonne ja hakkee sen pois. Kotto 17 minuuttia. Niin on. Da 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 da. Siinä oli Venäjä, tavaritsi, tavaritsi. Juu, pitäisikö sinne asti kuvata? Kuvasi nyt kohta, me sanoo. Vento. Meikä se kantaa tuo takana, mutta ei nyt näy tossa. Ei se ole näin. Pinkki! Tuo on jo varmaan 9. Onko mun 17? Ai jaha, mitäs tuo pe? Päästäänkö? Päästäänhän myö. Ajat se siellä lunta tuo lumi. Tuomme lumi-lingolla. Me pitää mennä kohta yli, huomaatko? Me voi mennä nyt tosta tuonne puolelle. Tuo este. Näetsi tuo tommos. Muistakaa varovasti. Kohtahan tossa on tuo suojattie. Ja kyllä me... Se saa siitä dokumenttia, jotka Valtteri lumia ajetaan pois. Lumilingolla ja sit tommonen traktu, huomaatko? Näkyy. Ihmisten päälle mennä sit siihen laittaa. Ajat se siihen. Kippaat se kauhe. Sitten on yhden. Ajahaa. Nyt tuu tunnetun koira hootuu. Huomaatko? Tostakin myö päästään niin sinne. Yks tuttu hootuu. Eikä näin se tuttu hootuu. Näinhän se on. Ei Jeppu, kun se ensimmäinen valkkaata. Se on Tellu. Tellu Pellu. Että on live ähry tuossa, se on kuvata sen. Näinhän se on. Näinhän se on, juu. Tän otsikoksi tulee päiväkävelyllä. Niin. Päiväkävelyllä. Niin. Tää sekin välillä kuvaa. Olisihan minä ollut jeesata tota herraa, jos olisit halunnut. 20 minuuttia. En ole ikinä näin pitkää videoa vittu tehnyt.
Ei vittu. Tästä tulee pitkä, mutta varmaan lyhyempi kuin siitä Antistakin. Antti on 26. Yleensä minä näin pitkiä videoita tee, mutta... Kun mä vuoto mennään? Mennään tästä välillä. No näinhän se on. Onko tuo ruokkaala? Oo. Oh. Tuoksuuko ruoka? En tiedä miten. Tää on jo lunta satanut. Jaa. Se Valtteri jäi iltää. Niin Valtteri myrsky. Valtteri. Eihän näitä myrskyä ollu näitä. Nää ei oo ollu. Ei ollu. Loko. Saipa loko. Saipa ja. Haluatko käydä sisään? No enpä mie nyt taija, mut voi mie. Mitä jätkä kotia kohta? Mä otetaan tuohon itse kohtaa. Vähän matkaa vielä, sopiiko? Ettei... Ei näy niitä istuipaikko huomaa. Ei näy, ei. Ne varmaan sulaa sit. Ei. Saipa. Saipahan se onkin tärkeä. Joka nyt koittaa taistella taas kiltien hampain pisteistä. Se on 14 sarjataulukko. Ei, kuinka tässä nousee vielä yhdessä? Mikä on optimistinen? No niin kai. Tässä on iso näkymä. Niin on. Tässä on galleria. Kun huomaat, että me näytän. Tässä on galleria, juu. Tässä on saipa lohkoa ja... Niin on. Eikö se ole ihan kiva, että tämmönenkin tekin tehdään? Juu. Katsotaan, mitä tuo herra sitten hitoma viikolla keksii. Ei se ole näin ole. Katsotaan, mitä me nyt keksitään. Ainakin kun... se on suunnitteilla. No kun Jani ajatteli, että me mennään sille käymään, mutta pitää se nyt... Pitää... On tää päiviä, on tää päiviä. Niin, ja sitten jos Iituska haluaisi, me on kotona, niin... Eikö me pitää siellä pallokaupunosassa? Niin, pitää katsoa, me keree. Niin, että... Mut, ja tuo näkyy vielä joulukuussa, jos haluat kuvata. No niin näkyy. Oho. Oho. Mutta ei se kuulunut niissä videoissa, kun... En minä kuullut. Ainakin se kuuluu viljekohojutus. En kuullut, minä. Hyi helvetti. Haiso. 24 minuuttia, oho. Se on. Liehuuko lippu kevyesti vielä? Ei liehu. Ai se kevyesti. Ai se on 5-2. Että mehän tuntiin kyllä, että puoli tuntia tähän sieltä huomasin. Että mitä me luitte menee tuntiin, mutta mehän me päästettiin mahdollisimman nopeasti. Näinhän se on, näinhän se on. Mut haluatko nyt lopettaa vai? Juu.